tässä tehdään hyvä historiaa, sillä tämän tyyppistä pyöreää pöytää ei aikaisemmat ministeriöt ole järjestänyt, mutta nyt meillä tällainen mahdollisuus on. Jalkapallokeskustelu on ohi ja siinä käsiteltiin niitä teemoja, mitä oli etukäteen lähettänyt tälle asiantuntijaraadille, missä oli palloliitto ja monia ammattilaisia Jari Litmasta myöten, ketkä on pelannut Suomea maailman kartalle. Ja käytiin keskustelu siitä, että mitä pitäisi tehdä ihan siellä toisaalta ruohonjuuritasolla toisin, mitä lajiliittotasolla ja mitä voidaan koko tässä lajikulttuurissa kehittää niin, että kaikin tasoja, tai kaikissa suhteissa päästäisiin kohti sitä pohjoismaista tasoa. Ja tietysti pohdittiin sitä, että miten viime kädessä ja viime vaiheessa sitten tämä A-maajoukkue miestenkin puolella pääsisi arvokisoihin.